safe. Lassi Töitä, takimmainen kans. Takimmainen osuu, Lassi. Hyvä, jatka. Hyvä. Hyvä, Lassi. Nairous. Alas ylös. Miten? Lassi, aloita itse! Hyvä! Heti kuusi! Hyvä, Lassi! Vakimaista vartaloa! Hyvä, Lassi! Oikee siitä yli! Hyvä, Lassi, anna mennä, lyö vastaan! Oikee siitä! Lähelle! Teitä, teitä, Lassi! Lassi, teitä! Osumia, Lassi! Hyvä! Lisää, lisää, Lassi! Lassi, hyvä! Hyvä! Jatka, jatka! Kombinaatioita! Hyvä, Lassi! Töitä vaan, Lassi! Lassi, ite! Suora! Töitä nyt, Lassi!
vastaan! Oikealla teitä, Lassi! Hyvä vastaan, Lassi! Teitä, Lassi! Hyvä, Lassi! Näin, hyvä! Lisää, Lassi! Teitä, Lassi, nyt! Ota Lassi happeen! Heti lyömään, Lassi! Mene punnerrus! Heti, Lassi! Nyt teitä, Lassi! Lisää! Teitä, Lassi! Pressä, pressä! Koko ajan, Lassi! Asumia nyt, Lassi! Hyvä! Uudestaan! Lisää! Hyvä, Lassi! Jatkaa! Töitä, Lassi! Ite eka! Enemmän!
oli vähän. Niin kun se oli ohdossa, se tuurittautui liikaa. Se otti liikaa. Mä ajattelin, että se pisti ottaa niistä. Että... Joo. Mutta toi, katsotaan, että se riitti. Joo, koska se toinen sekin ei ole vain asiakkaan, niin saa vähän. Hyvä Juppa Jokki! Juppa Jokki! Startu voittaa pisteet